Mietin, että miksi iltaa juontaa 2 markan iso H. Kun olisi ollut vaihtoehtona tämmönen 90 asteessa pesty Mikko Leppilampi. Joo, välillä mäkin pääsen, tiedätkö, viettää iltaa. Niin. Te, mitä osaatte sen esittää. Kyllä. Pitäisikö meidän tehdä nyt tästä lähtien sille, että jos mä puhun vähän aikaa ja sit kun Markus on tässä, niin sä saat puheenvuoron. Olisiko hyvä? Seksiä voi harrastaa ihan itsenäisesti omassa huoneessa, niin kuin Markuskin tietää. Tässä on esiintynyt 3 koomikkoa tänä iltana. Ja kaikki he on vittuunut mulle tässä lavalla. Ja he eivät osaa ajatella sitä silleesti, että he on mun kyydillä. Pitkä matka kotiin kävellä, ulkona on pakkasta. Ja jos joku haluaa niin adoptoida näitä kodittomia koomikoita, niin keikan jälkeen jaetaan sitten tuossa tiskillä.